Nyt ollaan Pirkkalassa Tampereen kupeessa tämmöisellä asuinalueella kuin Solja. Ja tästä oli tosiaan juttua juuri lehdessä ja Ylen uutisissa, että tää on niinku uusi hieno asuinalue, mutta täällä ei olekaan autopaikkoja kuin ihan vaan muutamalle. Et täällä alueella asuu noin 1500 ihmistä ja täällä ei ole niinku autopaikkoja ihmisille. Et ei mahu niinku autot parkkiin. Yksi nainen, joka asuu tässä, niin antoi Yle uutisille haastattelun ja totesi, että talous on 24 asuntoa ja 16 autopaikkaa. Se tarkoittaa sitä, että on kadun varret ja kaikki aivan täynnä, kun ei minnekään mahu niinku autolla. Ja tää on herättänyt somessa aika paljon keskustelua, että miten voi olla, että uusi asuinalue ja ei ole autopaikkoja kaikille. Et onko tässä niinku kyse jostain, että nyt yritetään niinku saada ihmisiä niinku käyttämään niinku tämmösiä julkisia, toisin sanoen niinku bussia, tai sitten menee pyörällä tai kävellen tai muuta. Mut sit siinä ilmeisesti kävikin niin, että totuus olikin se, että et joo, yksi idea oli niinku semmonen, että totta kai kannustetaan ihmisiä käyttämään enemmän julkisia tai menee pyörällä tai kävellen, mutta siis totuus taisikin olla se, että tällä alueella on kaavoitettu kyllä paljon enemmän näitä autopaikkoja, mutta ihmiset, jotka on ostanut näitä asuntoja, ei olekaan ollut valmiita maksamaan niistä autopaikoista. Eli toisin sanoen on saanut asunnon vähän halvemmalla ja sitten on jätetty ne autopaikat rakentamatta. Ja sitten Pirkkalan kunta on kommentoinut asiaa näin, että heillähän ei ole mitään velvollisuutta alkaa ilmaisiksi kellekään autopaikkoja tekemään, että olisitte itse rakennuttanut ne silloin, kun siihen oli mahdollisuus. Eli tämä nyt oli semmoinen pieni osoitus siitä, että kuinka media voi olla aika valheellinen. Eli Facebook oli jaettu sitä alkuperäistä uutista, missä asia mässäiltiin niin, että ihan kun nyt yritettäisiin saada kaikki pois tästä yksityisautoilusta ja käyttää tämmöisiä vähemmän saastuttavia liikuntamuotoja, mutta totuus olikin se, että ihmiset, jotka on tavallaan rahoittanut ja mahdollistanut tämän alueen, niin he ei ole ollut valmiita maksamaan siitä, että saisivat niitä autopaikkoja. Eli se oli se, mistä tässä hommassa olikin sit oikeasti kyse. Ei mulla muuta. Tämmönen lyhyt motovlogi tältä erää. Kannattaa tarkistaa faktat ennen kuin alkaa huutelemaan tuo netissä, koska muuten voi äkkiä käydä aika hassusti. Nyt olisi muuten nolo juttu, jos olisin sanonut jotain väärin. No en vissi. Ui, komea Porsche.